Mikke ja Pyry Aarnilta, morjesta. Morjes. Meillä on ihan uutukainen tuote saapunut juuri tänne kätösiin. Ja ennen kuin paljastan, mistä on kyse, niin täytyy sanoa, että mä olin alkuun vähän jopa skeptinen, että kannattaako tämmöistä Aarnille tehdä, että onko tämmöiset tarvetta. Pyry, sain ylipuhuttua. Sait ylipuhuttua ja ihan hyvä, että sait, koska nyt kun tän on nähnyt tämän lopullisen version, niin onhan tämä ihan loistava. Eli mistä on kyse? Eli kyse on Aarnin Weekend Packista. No kerro vähän projektin niin kuin pääsuunnittelijalla tarkemmin, että mitä, miksi tämmöinen ylipäätänsä piti tehdä? No oikeastaan homma lähti ihan omasta tarpeesta, eli ei löytynyt markkinoilta hyvää Weekend Packia, joten mä ajattelin, että mä teen itse. Ja koska tekee itse, niin saa varmasti riittävän hyvän ja just omiin tarkoituksiin sopivan. Heti ensimmäisenä pistää silmään, että tämä on aika passelin kokoinen ensinnäkin. Ja ennen kaikkea tämä nahka, tämä on tosi makeeta. Siis tämä ei ole nyt hirven nahkaa, mistä me on paljon tehty rannekkeita ja lompakoita, vaan tämä on jakin nahkaa. Se on jakin nahkaa. Eli mitenkä tämä eroaa esimerkiksi hirven tai lehmän nahastakin? No tämä on aika paljon paksumpaa kuin tuo meidän hirven nahka. Ja tässä on niin kuin ulkoisestihan tämä eroaa sillä, että tämä on huomattavasti raffiempi tämä kuviointi. Jakki on tuolta Mongolian Ylängöiltä. Se on kestänyt siellä kovat säät ja pakkaset. Se on sellainen bisonin näköinen. Se on sellainen komea eläin, sellainen paksuturkkinen bisonin näköinen ylväs lehmäeläin. Ja mulla oli kans heti alkuun muutama toive, mitä laukusta pitää ehdottomasti löytyä, jotta tämmöistä ylipäätänsä annan niinku minkäänlaista siunausta tälle tämän tekemiselle. Ja ensimmäinen oli, että siihen pitää läppäri saada mahtuun kätevästi mukaan. Se kulkee aina mukana. Niin mitenkä ratkaistiin se? Me ratkaistiin läppäriongelma sillä, että me tehtiin erillinen läppäritasku, jossa on oma vetuketjunsa. No mahtuuko toisen? No testataanpa. Kyllä mahtuu ja ihan vielä tilaakin. Eli tosiaan kyseessä 13-tuumainen MacBook ja tasku suunniteltu 15-tuumaiselle läppärille suojakotelon kanssa, joten tila on hyvin. Se meni oikein kätevästi. Se meni kätevästi ja tosiaan tasku on molemmin puolin pehmustettu, eli läppäri pysyy siellä hyvin turvassa. Joo. Ja on myös mukava kantaa, kun se ei paina sieltä kylkeä tai selkeä. Toi on todella hyvä juttu. Joo, saat vaikka laukku olisi miten täynnä, niin tosiaan läppäri onnistuu saamaan tästä purkamatta muita tavaroita. No katsotaan vähän tarkemmin tuonne sisälle, mitä muutakin täältä sit löytyy. Eli avataan tämä niin sanotusti päätasku. Niin huomaa, että täällä on aika kivasti tilaa. Tämä on malliltaan, kun on hieman neliskulmainen tämä koko laukku, niin tämän saat käytettyä todella tehokkaasti tämän tilan. Sinne mahtuu kengät pohjalle, vaatteita päälle, kirjoja, mitä vaan tarvii, tai juomat pystyy jopa tuohon. Ja sen lisäksi täällä on pari pienempää taskua, yksi vetoketjulla, kolme tämmöistä avotaskua, mihin saa kännykän laturit, johdot, pelikortit, mitä vaan. Et tämä vaikuttaa kyllä todella niin kuin käyttökelpoiselta. Kyllä, tässä on tosiaan vetoketju suunniteltu mahdollisimman pitkäksi, jolloin laukku aukeaa mahdollisimman paljon, eli purkaminen ja täyttäminen on helppoa. No sen lisäksi, mikä oli omalla toivelistalla ehdoton juttu, niin oli se, että reppumallisena selkään laittaminen vapautuu molemmat kädet, menee sitten pyörällä tai kantaa jotain muuta, niin tähän me saatiin se ominaisuus myös mukaan aika hyvin. Joo, itse tykkään taas sit kantaa enemmän olkalaukkuna, mutta se, että miten me saatiin tää molemmat ominaisuudet, niin laukun mukana tulee kolme hihnaa, eli yksi olkahihna, kaksi reppuhihnaa. Ja täällä takapuolella on tosiaan kolme kiinnityspistettä reppuhihnoille, eli näistä laukun saa kätevästi selkään. Selkään vasten tulee tää läppäritasku, mikä on pehmustettu, joten se on mukava kantaa ja pysyy hyvin ryhdissään. Tää oli siis pitkä prosessi, tää on yli vuoden päivät kestänyt, tässä oli monta vaihetta. Et jos vähän peilataan nyt vielä taaksepäin, että mistä kaikki materiaalit, valmistus, mihin ne sijoittuu, niin nahka tulee siis Mongoliasta. Nahka tulee Mongoliasta, parkitaan ja käsitellään Kokkolassa Suomessa. Joo. Valmistus meillä on Portugalissa. Noin vuosi sitten meitä kävin paikan päällä suunnittelemassa laukkua ja tsekkailemassa vähän yhteistyömahdollisuuksia. Tässä oikeastaan ei ole säästelty missään. Tämä on materiaalien suunnittelun puolesta niin kaikki parasta luokkaa. Nämä on tosiaan nyt tilattavissa meidän verkkokaupasta arniwood.com ja 100 päivän vaihtopalautusoikeus, eli testaa rohkeasti kotona, miltä tuntuu, miltä näyttää, mahtuuko tavarat. Ja jos et ole täysin tyytyväinen, niin palauta tai vaihda meille. Tuotantomäärät oli myös sen verran pieniä, että nyt kannattaa olla nopea, jos meinaa tämmöisen saada. Ei muuta kuin laukku selkää ja menoksi. Just näin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Minä en tiedä, mitä se sinun. Mutta oliko ne jakit siellä junassa vai nahka vaan? Älä nyt kysele mun tommosia, mistä tiedät, että tulee vastauksia. Joo.
Aletaan ihan alusta tää koko homma. Otetaan homma alusta.